Oksettaa ja on paha olo. Elämä on vain painajaisesta toiseen lipumista. Uudesta addiktion tai neuroosin painajaisesta toiseen lipumista. Tai riittämättömyyden tunteen lipumista. Tai vainoharhaisuuden lipumista. Elämä on vain painajaisesta toiseen lipumista. Oksettaa ja on paha olo. Ja alkossa asiointi kiinnostaa elementtiä. Ei ihmekään, että... No en sano. Hämäsin vaan. Että oksettaa ja on paha olo. Yöt ovat painajaismaisia. Ja elämä on absoluuttinen kusipaska helvetti. Mutta siitähän me just tykätään. Miksi toi valo on nyt noin lähellä mun päätä, saatana? Ihan kuten talon arkkitehtuuri olisi muuttunut ja kaikki ärsyttäisi entistä enemmän. Mutta ainakin hupparin arkkitehtuuri on muuttunut siinä määrin, ettei kuulu enää kling-ääntä. Muistakaa, että me treenataan tänään myös käsivoimia. Extreme-olosuhteissa ja elämä on vain painajaisesta toiseen lipumista ja alkossa asiointi kiinnostaa elementtinä. Niin, nyt otetaan tiukka grippi mustista tangoista, koska grippiä me tultiin myös tänne treenaamaan. Mutta muistakaa iskulauseeni. Elämä on painajaisesta toiseen lipumista. Ja alkossa asiointi kiinnostaa elementtinä. Nyt otan tiukan otteen tangoista. N, Y, T. Kiristä otteesi, hyvä. No niin. Nyt tuntuu vahvalta mieheltä. Eikö teistäkin? Nyt ollaan vahvalla asialla. Elämä on vain painajaisesta toiseen lipumista, addiktioiden kanssa kamppailua, painajaismaisia öitä ja alkossa asiointi kiinnostaa elementtinä. Ja addiktioiden kanssa kamppailua ja sokeaa hedonismiin hukuttautumista ja asioilta pakenemista, alituista pakenemista. Ei pysty kohtaamaan mitään. Eikä pysty elämään vangittuna omaan tuhoisaan limboonsa ikiajoiksi tämä entiteetti on. Toivottavasti mä pystyn näkemään tässä asiassa jotain komediaa vielä. Mutta tämä elämä on absoluuttinen paranoijalla höystetty kusipaska helvetti. En näe tässä mitään hyvää. Tässä kusipaska helvetissä. Addiktiot, riittämättömyyden tunteet, vainoharhaisuus ja sitten se ihana meemi, eli järkensä graduaali menettäminen. Mitä se tarkoittaa? Oksettaa ja riittämättömyyden tunteita ja muuta kusipaskaa. Oletteko ikinä nähneet sellaista kusipaskahelvettiä kuin tämä elämä? Minä en ole. Pelkkää addiktioita, vainoharhoja, järjenmenetystä, riittämättömyyden tunteita ja tietysti sitä, ettei pysty hallitsemaan omaa vihansa ja haluaa vain rummuttaa lattiaa. Absoluuttinen kusipaskahelvetti. Näillä sanoilla nimittäisin tätä elämää. Absoluuttinen kusipaska helvetti. Siitä ei saa edes mitään raflaavaa kirjainlyhenne yhdistelmää. Onko olemassa mitään helvetillisempää kuin tämä elämä kusipaska helvetti? Vainoharhoja, addiktioita,
vihanhallintaongelmaa, sokeaan hedonismiin sukeltamista, nautinnosta toiseen pyristelyä, todellisuuspakoa ja muuta herkullista kusipaskaa. Minä nimittäisin tätä elämää hyvällä omalla tunnolla kusipaska helvetiksi. Miksikäs te kutsuisitte tätä elämää? Jättäkää elämän määritelmänne kommenttiosioon, jos vapaa-aikanne sen salli. Vainoharhoja, järjen menetystä, suu vaahdossa seuraavan hedonistisen pyrkimyksen perässä juoksemista, itsetyydyttämistä ja pelkkää kusipaskaa aina kuoleman pelkoa. Helvetillinen kusipaska elää. No nyt tuntuu, että on taivaassa, kun saa sentään julistaa, kuinka paskaa tämä elämä on ja pääsee oman ratsukkonsa kyydissä ratsastamaan täällä infernaalisessa kusen ja paskan suossa. Niin tää on niinku taivas. Joten en sit tiedä. Kolikolla on kaksi puolta, sanotaan. Helvetti ja taivas. Nämä on ne. Joten suosittelen kaikille teille, jotka olette helvetissä, niin tarttumaan siihen liikuntaan, kuten olen itsekin juuri tehnyt. Niin sitten 20 minuuttia saa olla jossain muualla kuin paranoijassa, itsetyydytyksessä, riittämättömyyden tunteissa, hedonistisissa pyrkimyksissä, vihanhallintaongelmissa, projisoinnissa, ylilautailussa, trollailussa, pelossa, itselleen vihollisia kehitellen internetissä, nyrkkeilen mielikuvitus vihollisten kanssa. Se on mun eksistenssini. Absoluuttinen kusipaska eksistenssi. Mut tää tuntuu hyvältä. Kaiken sen kusipaska eksistenssi ulkopuolella, niin tää tuntuu hyvältä. Se on varmasti mun paras koronajumppani, mitä mä oon ikinä tehnyt. Eikä pelkästään se liikunnallisen suoritteen takia, vaan sen sanoman. Ja mä paketoin tähän aina myös jonkun hyvän elämänohjeen. Ja koska mä olen nyt guruuntunut jo niin vahvasti, niin mun mielestä mä oon jo vihdoinkin tarpeeksi korkea auktoriteetti toteamaan, että tämä elämä on helvetillinen kusipaska helvetti ja painajaisesta toiseen lipumista. Artikkioiden kanssa kamppailua, riittämättömyyden tunteita ja ripulijoessa vastavirtaan uiskentelua. Tämä kusipaska helvetti, jota myös elämäksi nimitämme. Hyvä ote sulla ainakin on niihin mustiin tankoihin. Olen huomannut ja ihailut etäältä, että säkään et päästä itseäsi ja väällä. Olemme siis suomeksi grippikuninkaat. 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 Älä päästä niitä mustiin tankoihin ihailua. Olemme siis eräänlainen jumala. Sanoma on tärkein. Eikä tämä elämä ole muuta kuin paranoijasta toiseen purjehtimista ja järkensä menettämisen miettimistä. Ja addiktioita hedonismia. Hedonistisia pyrkimyksiä ja todellisuuspakoa raivokkaasti kännykkään tai muilla tavoin käytettävän sosiaalisen median maailmaan. Absoluuttinen paskaleja koko elämä. Hyvä. Nyt jumpataan. Vittu toi olisi hyvä punchline kyllä kaikille. Absoluuttinen paskala ja koko elämä. Paranoijaa, painajaisia, yöllisiä säpsähtelyitä, kun hirviöt tulevat hakemaan. Absoluuttinen kusipaskala ja koko elämä. Eikä hetken rauhaa. Jatkuvaa todellisuuspakoa. Ja muutenkin kusipaskassa kieliskelyä. Mutta onneksi meillä on jumppa. Ja
Tämä on täydellistä. Tästä tulee tosi hyvä vipa, kun huomaa, kuinka kovaan kuntaan sitä on jo päässyt. Et grippi on täysillä koko ajan ja ukko on muutenkin täysillä koko ajan. Tää realisoi sen. Ei muutoksen, koska tän jälkeen mä olen edelleen helvetissä ja vainoharhanen ja hedonismiin ja suklaaseen naamansa työntävä paskasäkki. Mutta tässä hetkessä ratsukkomme kanssa voimme olla jumalia. Ja se, niin myös siitä otetaan siitä jumaluudesta kaikki irti. Et jos sinäkin ota siellä kameran toisella puolella tästä liikuntasuoritteesta kaiken irti. Elämä on absoluuttinen kusikasva. Paranoijaa, addiktioita, hedonistisia pyrkimyksiä, suklaata, riippuvaisuutta, riittämättömyyden tunteita. Pelkkää paskaa. Vittu mikä kusipaska elää. Hyvä. Nyt jumpataan. Täydellinen koronajumppa. Kiitos, että katselitte jo tässä vaiheessa. Ei muuta kuin pelkkää totuutta meitä puskee taas täältä ratsukkoni selästä. Pelkkää totuuspommi. Totuuspommia tiputeletään. Mielenkiintoinen eksistenssi. Ei voi muuta sanoa. Alkossa asiointi. A-O-K-E. A-O-K-E. Alkossa asiointi kiinnostaa elementtiä. Hyvä. Leputkaan käsiä vähän. Ratsukkona selässä. Ollaan tämmöisessä siunatusratsukkotilanteessa, että voidaan vähän verrytellä sormia tässä välissä. En ole ikinä nähnyt komeampaa kusipaskahelvettiä kuin myös tämä elämäksi nimitetty rakennelma. Hyvä! Nyt jumpataan! Tekis mieli sylkästä, autoimpulssi. En kyllä tee sitä. Outoja impulsseja rupeaa tulee, kun viettää niin paljon aikaa itseään inhoten. Hyvä. Nyt rupeaa napsuuttaa toi vasen jalka. Mitähän se tarkoittaa, kun se rupeaa napsumaan ihan omia aikoja. Oletteko muuten nähnyt sen hiihtokuvan, missä mä hiihdän ja siellä lentää niitä muita ski or die -hahmoja? Jos olette nähnyt sen kuvan, niin se nauratti mua. Se oli kyllä hyvä. Ski or die Petri Ranta 2020. Niin se on hyvä kuva. Ai ai. Ehkä tässä nyt voi vähän iloita. Ripulijoessa vastavirtaan kauhomisesta huolimatta. Oh. Hyvä. Nyt jumpataan. Tämä on masterpiece, tämä koronajumppa. Varmasti paras. Harmi, ettei tullut ihan 60-luvuksi se paras koronajumppa, mutta winners can't be choosers. Hyvä. Me ollaan mahtavia jumppaajia täällä ratsukkomme selässä. Mä pidän tosi lujaa kiinni nyt. Sitten mä lepuun tässä. Grippi on tärkein. Musta tulee grippijumala. G.J. Eli vähän niinku Gijoen sukulainen. Gijoen Action Force-hahmot. Niin Suomessa ne oli Action Forcena mielestäni. Mut sitten hyvinkiksi Kuusnepan peli oli kai Gijoe. Mun lempparihahmoni olivat Storm Shadow ja Snake Eyes. Olihan siellä muitakin, mutta en muista enää keitä ne oli.
jotain destroja ja... Mitä niitä nyt olikaan? Ei sitä oikein muista enää tässä vaiheessa. Mutta Snake Eyes-hahmostakin on niin monta eri variaatiota, että vaikea muistaa, mikä oli se ikonisin design, millä itse lapsena leikkin. Se oli sen verran harvinainen uppa, että en mä kyllä oikeastaan edes tiedä, onks mä edes livenä nähnyt sitä. Hyvä! Vähän rupee kuuma tulee. Hyvä. Nyt jumpataan. Nyt rupeaa naksua toi vasen jalka taas. Siitä tulee aina kauhut, mutta sille ei voi mitään. Et katkeeko se kohta. Naks. Vanha kunnon naksu is back. Tääkin on semmonen henkinen harjoite, että mitä se tarkoittaa. Vanha kunnon naksuminen is back. Se on vähän hiipu, että se vaan tulee takaisin. Punteja. Hyvä. Lyö mua. Lyö mua. Lyö mua. Suutu jo. Lyö mua. Lyö mua. No ei vaan, hämäsin vaan. Tää kaikki on vaan konstruktiota. Lyö mua. Mä arvotan. Lyö mua. Mä arvotan paska. Miksei mulla mitään arvoa? Lyö mua. Lyö mua.
Hyvä. Sitten vähän lisää potkasta painoa. Viimeistellään tää homma. Sattuu, jos tekee liikaa. Nyt lopetetaan ehdosta. Hedonistiukka. Ei mulla mitään tahdonvoimaa ainakaan. Vähän sattumapeiseltä hullu asia. Sitten N Y T. Nyt vähän sattu, mutta se kuuluu asiaa. Ei tässä muuta. Pitää lähteä rendaamaan. Nyt on kiire. Muistakaa juoda vettä. Pitäkää itse tänne huolta. Ei muuta kuin päivä kerrallaan eteenpäin tässä elämässäni. Palataan taas. Kiitti, että katoitte. Kiitti, että jumppasitte. Ja ei muuta kuin morjesta.